Ottaako teitä päähän tämä, kun kelloja pitää siirrellä koko ajan? Ei siis fyysisesti tietenkään siirrellä paikasta toiseen, vaan kääntää aina kesä- ja talviaikaa yms. Kyllä te tiedätte. Tästä samasta aiheesta valitetaan joka vuosi, mutta pian siihen on ehkä oikeasti tulossa muutos. Mutta miksi tämä aihe on niin iso juttu ja mitä haittaa sitä kääntelystä sitten on? Sitä mä oon koittanut kysellä. Tässä me yritetään tehdä sen niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. No voiko se olla, että kohta on kellot käännetty viimeisen kerran? No voi, koska Euroopan unionissa tähän touhuun on selvästi kyllästytty. Viimeisen vuoden aikana asiat on liikkunut itse asiassa yllättävänkin nopeasti. Ja jos et saa seurannut niitä uutisia, niin tässä on lyhyt tiivistelmä. Kesäajasta säädetään EU-direktiivissä, eli käytännössä mikään unionin maa ei voi itsekseen päättää sitä luopumisesta. Useiden jäsenmaiden edustajat ovat kuitenkin nostaneet kissan pöydälle. Tämän palautteen takia EU-komissio avasi heinäkuussa kyselylomakkeen, jossa kansalaiset sai kertoa mielipiteensä. Nettikyselysuosio kaatoi sivuston saman tien. Miljoonista komission kyselyyn vastanneista 84% toivo kellojen kääntämisestä luopumista. Komissio haluaa kuulla ensi huhtikuuhun mennessä jäsenmailta, kumpaan aikaan he haluaisi jäädä. Suomessa kesä- tai talvien puolesta sai ottaa kantaa oikeusministeriön nettikyselyllä, joka kaatui suosion alla saman tien, jo ennen kuin se kysely oli edes linjoilla. Tiukkaan kyselyyn vastanneista 52% toivoi Suomen siirtyvän pysyvään talviaikaan. Tässä Euroopan komission esityksessä on itse asiassa aika nopea aikataulu. Jos tämä homma hyväksytään jäsenmaissa ja EU-parlamentissa, niin voi olla, että jo ensi vuonna siirretään vikaa kertaa kesäaikaan. Sitten ne jäsenmaat saa itse päättää, että jääkö ne siihen kesäaikaan vai siirtääkö ne viimeisen kerran itsensä talviaikaan lokakuussa 2019. Mut niin, mitä vika siinä kellojen kääntelyssä sitten on? Tämä on asia, mistä lehdissä aina kirjoitetaan joka syksy ja kevät, kun se on taas ajankohtaista. Ja siksi mä oonkin itse asiassa keksinyt mielestäni ihan loistavan tavan hoitaa tämä homma pois alta. Mä oon itsekin tehnyt tästä samasta aiheesta jutun viime syksynä. Niin miksi mä vaan käytän sitä samaa juttua uudestaan? Vaan muissakin ohjelmissa uusintoja. Niin miksei journalismissakin voi olla? Jos tää on sellaista. Sunnuntaina kelloja pitäisi taas kääntää, mutta joidenkin mielestä siitä on pelkästään haittaa terveydelle. Siinä ei ole mitään järkeä. Tää tohtori on yksi niistä tyypeistä. Kelloja siis käännetään tunti taaksepäin, eli kaikki saa nukkua vähän pidempään aamulla. Ulkona voi olla jopa valoisaa, kun me herätään. Mut mitä tää meille aiheuttaa ja miksi me oikein tehdään näin? Se äskeinen tyyppi, joka ei tykkää tästä, on Timo Partonen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta, joka on tämä rakennus tässä. Ja tämä on hänen toimistonsa. Ja nämä on hänen paperipinonsa. Ja tämä on hänen nallensa. Tämä on se tyyppi, Timo Partonen, THL:n kansanterveysratkaisut-osaston tutkimusprofessori. Haittoja on tullut esille, mutta mitään hyötyä ei ole osoitettu olevan kellojen siirrosta. Jeesus Kristus, no mitä ne haitat sitten on? Ihmisille kesäajan käyttö aiheuttaa univaikeuksia, siis ihan terveellekin ihmisille. Väsymyksiä kaikki varmaan osaa arvata, mutta mitä muuta? Se rasittaa sydäntä ja verisuonia. Häh. Elimistö ei ole tavallaan vielä löytynyt sitä omaa sisäistä aikatauluaan, vaan rasittuu nyt siitä, kun ihminen sitten herää eri aikaan, liikkuu eri aikaan, syö eri aikaan. Tämä aiheuttaa siis rasitusta, nostaa verenpainetta, jos suonet on ahtaat, sydämessä sepelvaltimot. Niissä on jo alkavia tukoksia, niin se rasitus sinällään saattaa altistaa sitten sydän lihassolut hapen puutteelle ja johtaa sydäninfarktiin. No myönnetään, että pahalta kuulostaa, mutta kuunnelkaa vielä tämä. Ainakin 7 hyvätasosta luotettavaa tutkimusta, jossa on osoitettu sydäninfarktien ilmaantuminen, niitä on odotettua enemmän kesäaikaan kuuluvien kellonsiirtojen jälkeen. Eli kaikenlaista ikävää se voi aiheuttaa. Mutta jos on kerran noin ikävä juttu terveyden kannalta, niin miksi me sitten ollaan ylipäänsä joskus ryhdytty tähän? Tästä ajankääntelyhomman historiasta tietää yksi Asko Palviainen Helsingin yliopiston almanakkatoimistosta, joka on tässä rakennuksessa. Ja tämä on se toimisto. Ja tässä on niiden kokoelma valtion kalentereja. Ja tässä on se tyyppi, almanakkatoimiston erikoissuunnittelija Asko Palviainen, joka nyt kertoo, että mistä tämä idea oikein tuli. 110 vuotta sitten William Willett-niminen englantilainen esitti myöskin The Waste of Daylight-kirjoituksessaan sitä, että ihmisten tätä kellonaikaa pitäisi siirtää tunnilla eteenpäin, että siirrettäisiin yön pimeä tunti aamun valoisaksi tunniksi ja säästettäisiin energiaa. Sitten on erilaisia tutkimuksia todettu, että energian säästöä tällä kesäaikaan siirtymisellä ei ole enää olemassa. Eli näin, mutta miten me ollaan oikein Suomessa jouduttu mukaan tähän? No ensimmäisen kerran kesäaikaa kokeiltiin 1942 jatkosodan aikana
mutta sitä kokemusta ei pidetty kauhean hyvänä ja se jäi siihen yhteen vuoteen. Tässä sitä kuitenkin taas käännetään. Ja seuraavan kerran Suomessa otettiin käyttöön 1981 vähän käytännön pakosta, koska muut Euroopan maat otti käyttöön ja tätä epäiltiin, että jos Suomi ei siirry käyttämään kesäaikaa, niin yhteydet ulkomaihin huononee. No tässä on nyt kuultu, että kellojen siirtely väsyttää meitä ja rasittaa meidän kroppaa, eikä mahdollisesti edes säästä sitä energiaa. Mutta silti me tehdään, niin joten kai tässä nyt jotain järkeä on. Ei siinä kyllä mitään järkeä ole. Aha, no mitäs Palviainen? Riippuu, miten määritellään järki. Että sellainen tarina. Tämä taitaa olla meille Suomessa vähän tärkeämpi juttu kuin jollekin eteläisemmän Euroopan väelle, koska meillä sitä valoa nyt vaan muutenkin on niin paljon vähemmän. Mutta haluaisitteko te mieluummin pysyvän kesäajan vai pysyvän talviajan vai haluaisitteko te jatkaa tätä kellojen kääntelyä? Talviaika toisi enemmän valoa sinne aamuun, mikä on ilmeisesti jotenkin hyvä juttu ihmisen sisäisen kellon kannalta. Mutta sitten taas silloinhan olisi vähemmän valoa iltapäivällä, kun ihmiset pääsee töistä ja koulusta, että ne voisi oikeasti tehdäkin jotain sillä auringon valolla. Nyt luulisin, että silläkin on jotain merkitystä. Muuten minä tiedän. Muutenkaan ymmärrän se terveystystä yhtään mitään. Toisaalta jos olisi vähän valoisampaa, vähän pidempään, niin voisi ulkonakin kuvata näitä videoita. Se olisi niin pimeätä. Niin mä tässä videon lopussa aina sanonut, että seuratkaa tätä kanavaa ja että uusi jakso tätä ohjelmaa tulee seuraavan viikon perjantaina. Mutta itse asiassa ensi viikon perjantaina mä en teekään tällaista jaksoa, koska me ollaan tekemässä nyt sellaista TV-ohjelmaa, sen nimi on FOMO, ja mun aika menee nyt sitten siihen, mutta sen jälkeen tää tulee taas joka perjantai. Menkää Instagramiin, hyvät ihmiset, ja seuratkaa siellä tämän ohjelman instatiliä FOMO-live. Se on kiva juttu se sellainen. Tehkääpä se. Mutta älkää mua seuratko siellä missään nimessä. Hyvänen aika.